Ensi vuonna Äänisenrannan piirin asukkaat saavat lääkärin apua yhdessä paikassa. Uusi terveyskeskus sijaitsee Drevlianka lähiössä. Uusien tilojen korjaustöitä tehdään siellä täyttä vauhtia. Tässä taloissa Mitchu Prospektal kodvan ei ollut nimitä. Nykyitie talojen sydämestä ullotsi ruotak kirvesmiehet. Jo terve sinne asutak uusi nykyaikainen liitsendokeskus. Taloissa vrachan avuun ruvetak Suoma Petroskoinda on Niegorannikon piirin eläjät. On Niegorannikon piiris eläo enempi 20 000 hengiä. Sen neljännes osa läs 5 000 hengiä olla lapset. Kai hyö tarvita vrachan apua. Nykyrahohalle pideo ajalla vrachojen luo eri linnan poliklinikkoih da tasavallan bolnitsah. Surojen ruovot keskuksessa olla parahelle. Liechelaitehiston listat olla sovitut. Keskuksessa luojetah vrachojen ruodopiertit da tervehystarkastuksen tilat. Ruovot huovata loppia terve gutulien vuon on Niegorannikon piirin eläjät jo voidaan tulla vrachojen luo tänne yhtä paikkaan.